Kemissä partio valmistautuu tutkimaan rattijuopon autosta löytyneitä räjähteitä. Paikalle päästöön meni tehtävää, kun oli sillä, että Hakala alkoi eristää aluetta ja minun tehtäväksi jäi sitten tiedustella tämä itse kohde, eikä tämä auto tässä tapauksessa. Tein tämmöisen yleiskatsauksen siihen autoon, jonka jälkeen sitten avaimella saa auki sen tavaralukun, missä tämä epäilty räjähdysaine oli. Siellä autossa oli pussi, missä oli tämmöistä epäiltyä räjähdysainetta ja myös tämmöinen mahdollinen sytytin siinä räjähteen ohessa. Totta kai se hieman kylmää aluksi meille, että mitä siinä voisi olla. Ja sen jälkeen pantiin tilanne seis ja pohdittiin lisää, että miten me jatketaan. Siellä on 3-4 pötkyä, sitten joku granatin sytytin. En ole ihan varma, että on sokkapaikalla vai ei. Siinä sitten tuli paikalle tämä toinen räjähteeseen erikoistunut partio, jonka kanssa pidettiin tämmöinen pieni briefinki. Laadittiin pieni toimintasuunta, miten toimitaan sitten. Ja sen jälkeen toisella partiolla oli käydessä tämmöinen räjähteeseen erikoistunut partiokoira, jonka avulla tehtiin sitten vähän tarkempi tiedustelu tähän autoon. Vitulta kylmässä, kun katsoin sitä puusta. Ei saata, niin granatin semmoinen sokka. Ei ole varmasti ollenkaan paikalla. Se on niinku vapaana siinä. Ja siellä on 4 pötkylä. Onko ne 3-4 pötkyä. Onko se lähellä sitä se sytyt? On. Samassa pussissa. Ei vittu. No sitä mä tietenkin. Me otan nuo lapset ja muut tuosta pois samaan tien. Siinä tosiaan tehdään paikan päällä sitten ne arviot, että miten iso alue eristetään ja sitä mukaan ruvetaan sitten eristämään, kun selviää se mahdollisesti vaikka räjähteiden määrä. Aloitettiin siitä, että lähietäisyydeltä sitten ruvetaan eristämään ja poistumaan paikalta ihmisiä. Aina kun puhutaan räjähteistä, jos niihin liittyy myös tämmöisiä sytyttimiä, niin kyllä puhutaan, että on vaarallinen tilanne tai niin sanottu vaativa tilanne. Kyseessä oli tämmöinen, tai vaikutti ainakin, että oli itse yritetty vastata tämmöinen jonkunnäköinen oma valmisteinen räjähdysainesetti, missä oli räjähdysaineet ja sytytin mukana. Sitten tämä räjähteeseen erikoistunut koira tutki tämän auton ja merkkasi tämän auton tavarasäiliön sekä tämän auton oikeanpuoleisen etuoven. Mutta tätä etuovesta ei kuitenkaan löydetty mitään räjähteeseen viittaavaa, mutta voi olla kyllä mahdollista, että siellä on ollut jotain räjähdettä aikaisemmin. Siinä sitten sitä räjähdettä tutkittu me havaitsimme, että se oli sellainen suhteellisen turvallinen siirtää pois sitä paikan päältä, jonka jälkeen siirsimme sen tuonne turvallisempaan paikkaan odottamaan myöhempää jatkohävitystä. Tässä tapauksessa tätä epäiltyä huumerattia epäiltiin tosiaan näistä rattijuopumuksesta ja huumausaineen käyttörikoksesta ja räjähderikoksesta. Meidän tutkitaan sitten jatko asian selvittämistä ja me teemme asiasta rikosilmoituksen räjähderikoksesta. Tämän tyyppiset tehtävät on valitettavan yleisiä, etenkin tällä meridopialueella. On ollut useita tapauksia vuosittain.